Tänään ostan asuntoja podcastissa. Siinä sai, sai rahaa puhumisesta ja paperin pyörittämisestä. Sijoittajalta on sijoittajan helppo ostaa, koska sitten me katsotaan samoja lukuja. Pääsin olemaan siinä tekemisissä sellaisten ongelmien kanssa, joiden ratkaiseminen aiheuttaa minulle kiksejä. Mitä tykätä siitä, mitä tekee, niin se on niin kaikista merkityksellisistä. Hoida kohteidesi ja vuokrasuhteidesi elinkaaren hallinta kasvavan asiakasjoukon tarpeiden pohjalta jatkuvasti kehittyvän Flatkon avulla. Yksityinen vuokranantaja voi käyttää Flatkon perustoimintoja maksutta ja lisäpalveluja joustavasti tarpeen mukaan. Johtava vuokranantaja verkkopalvelu flatko.fi Ostan asuntoja podcast, vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isän tänä Ali Kiinnostaako sinua uudissa asunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Akavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto – on huoleton ja helposti vuokrattavissa. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi kautta avainasiakas. Miten voi saada korvausta menetetystä vuokratulosta? Lue lisää osoitteessa if.fi kautta vuokranantaja. Taloyhtiösäästö etsii säästö- ja lisätulokohteita taloyhtiöllesi. Palvelulla on tulostakuu, maksat vain toteutuneesta taloudellisesta tuloksesta. Katso lisää taloyhtiösäästö.fi. Maalaisjärkisestä meiningistä mulla on ainakin vuosikymmeniä ollut eri värisiä ja eri kieliä puhuvia vuokralaisia, niin miten sä koet nyt juuri tämän, tämän hetken keskustelun? Mulla alkaa olemaan itsellä jo vaikeuksia pysyä kaikkien perässä, että tuntuu, että on paljon sellaisia oikeita ongelmia, joihin pitäisi puuttua ja joiden kääntyminen oikeaan suuntaan voi kestää sukupolven tai kaksi. Ja tuntuu vähän sillä, että, että, ne jää taas varjoon ja ollaan tällaista eipäs juupas mustavalkoista ihmeellistä, että jos eskiuma puikkoot, joskus nuollut, niin oot rasisti. Niin miten sä oot itse kokenut tämän omassa arjen vuokranantajuuden toiminnassa. No ehkä, ehkä vielä tuota, mun toiminta on niin pienimuotoista tässä, että, että mä olen joskus käyttänyt tai tullut, Tulkin kautta tehnyt etänä vuokrasopimusta, ja kaikki on mennyt hyvin. Nyt minulla on soittopyyntö tuossa, jossa asiakas haluaa minun kanssa keskustella Venäjäksi ja minä kun en, en sujuvaa Venäjää kuitenkaan puhu. että Englannin kielellä ollaan, ollaan, sitten yritetty jotakin asuntoja vuokrata, mutta kyllä sen niin vuokrasopimuksen pitäisi olla niin kuin asiakkaalle ymmärrettävä siten, että se olisi heidän äidinkielellään. Tämä mua vähän ar arveluttaa tehdä niin kuin suomen kielellä vuokrasopimusta jollekin, joka, joka, ei puhu suomea ja sitten vaan laittaa nimen alle siihen, niin se on... En ehkä uskaltaisi. Mainitsit, että olet Vantaalla ja Sakari Rokkanen oli tuossa vuoden vaihteen ympärillä mulla vieraana ja hän otti esille sen, että Vantaalla hän on huomannut sen, että yhä enemmän on kilpailuetua sellaisilla vuokranantajilla, jotka pystyy asioimaan vuokralaisen kanssa jollain muulla kielellä kuin suomen kielellä, mikä varmasti tyypillisesti tarkoittaa englannin kieltä, niin ootko sä Vantaalla toimijana huomannut sellaista, että kun sä annetaan vuokralle ilmoitusta laitat, niin tuleeko kyselyitä enemmän, pikkuhiljaa enemmän sellaisilta, jotka ei ole, ei ole suomen kielen kursseja vielä käyneet? Nämä tulee niin Facebookin puolelta ja ihan, jotka tulee, etsivät asuntoa ulkomailla ollessaan jo. Ja myöskin ulkosuomalaisia, jotka, jotka ovat muuttamassa takaisinpäin. Vähän riippuu sitten ilmoituksesta, että mihin, mihin se laitetaan, niin minkälaista kandidaattia sieltä on sitten tulossa. Ja sitten jos on, on tota ilmoituskin englannin kielellä, niin kyllä se sitten, sitten tuottaa myöskin englanninkielisiä hakemuksia. Mutta paljon tulee niitä hakemuksia, joissa, jossa vaan kysytään sitten Facebookissa, että on, onko tämä saatavilla. Ja se pitää ilmoituksen laittaa, niin kuin, että kerro vähän tarkemmin itsestäsi kuin vain, että kysyisit, että onko tämä saatavilla. Että jotenkin kauniisti niin ilmaista se, että halutaan tietää, tietää enemmän. Silloin jos on tiukka, tiukka kilpailu markkinoilla, niin mulla ainakin on, että ihan sama millä kielellä sen yhden lauseen sinne laittaa, että pääsisikö sitä kämppää kattoon, niin se ei ole sellainen, joka minua vuokranantajana erityisesti kiinnostaa, että nyt onkin tulossa tosi hyvä kandidaatti, kun se haluaa kämppää katsomaan. Että kyllä ne pelisäännöt ainakin mun ajattelussa on ihan samanlaiset, että varsinkin jos sitten vieraalla kielellä asuntoa hakee, niin jos se on huono, huonolla kielitaidolla vielä se yksi lause laitettu, niin ei siinä sen jonon kärkeen kyllä pääse, että mitään samalla tavalla, että jos on ne luottotiedot mennyt ja on hoitanut jo niitä ulosottovelkoja, niin kyllä se, kun vaikka mulla on esimerkiksi linkki vapaaehtoiseen asuntohakemukseen, niin kyllä usein käy niin, että ne, jotka oikeasti lähtee sitä asuntohakemusta edes puolittain täyttämään, niin niistä usein löytyy sitten se, joka on aidosti kiinnostunut siitä asunnosta ja aidosti haluaa siitä näkee itsellensä siinä vuokrakodin, niin sieltä usein löytyy niitä parhaita kandidaatteja, ei aina. Ja riippuu paljon markkinatilanteesta, mutta usein sieltä löytyy niitä hyviä. Näin on, kyllä. Et jotka todella näkee vaivaa siitä, että he, on, he haluaa tehdä vuokranantajalle selväksi, että heitä nimenomaan tämä asunto kiinnostaa ihan samalla tavalla näytöillä, niin jos sinne tulee vuokralaiskandidaatti metrimitan kanssa, niin kyllä siitä jää todella hyvä mielikuva, että hän on jo katsonut kuvat ja pohjapiirustukset ja sijainnit sillä tavalla, että hän jo mittailee, miten hänen huonekalunsa sinne asuntoon sijoittuisi, niin se on hyvä merkki, yleensä hyvä merkki. Kyllä, ja mulla on sitten asunnon pohjapiirustuksiin niin aika lailla valmiiksi laitettu mitat, eli, eli siinä kohtaa, kun kun antaa vuokrasopimuksen, niin säästää sen mittaamisen ja konttaamisen vaivan, niin antaa sen pohjapiirustuksen valmiina, missä on kaikki, kaikki strategiset mitat. Vuokraovi on suosituin vuokra markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset, ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. vuokraovi.com Sä oot sekä vuokranantaja että asuntoja, niin kiinnostaisi kuulla, että kummasta sektorista löytyy sun parhaat asuntosijoitusdiilit, ne jotka sulla on ollut pitkään vuokrakoteena vai ne jotka sä oot ostanut ja myynyt? Miten sä sen koet ja näin? Pitkässä juoksussa, tai niin kuin se oli vaivattomampaa melkein, melkein se, että ostaa ja myydä. Ja siinä sai, sai rahaa puhumisesta ja paperin pyörittämisestä. Ja sitten taas tämä vuokraustoiminta, niin siellä Pitää nähdä paljon enemmän joskus vaivaa, mutta tämä myynnin kulta-aika, kun myytiin näitä siirtosopimuksellakin näitä asuntoja, niin sehän meni jo se juna, että nyt sen tekeminen olisi vaikeampaa kuin viisi vuotta sitten. Tämä on mielenkiintoinen, mielenkiintoinen vaihe, kun tämä sykli muuttuu ja tässä on paljon niitä muuttuvia parametreja, että sellaiset kokemukset, joita sai viisi vuotta sitten siinä tietyllä tavalla vakaassa hyvän auringonpaisteen myötätuuli ilmastossa, niin juuri nyt sitten moni on ihmeissään, että vaaditaan, vaaditaan lisää asuntorakentamista, jotta ei tuhouduta ja asuntoja tarvitaan. Ja on jos jonkinlaista vaatiaa ja aina pitäisi passiivissa löytyä joku taho, joka laittaa nämä asiat kuntoon sillä tavalla, että nämä tulevaisuuden kriisit ehkäistään ja Näihin vaatimuksiin vastataan jollain tavalla valtion avustuksella ja veronmaksajien piikkiin otetuilla veloilla tai jostain aina vaaditaan, että tulee sellaista auttajaa apuun. Että mm. Nyt eletään sellaista syklivaihetta, että ne vanhat pelisäännöt niin ei juuri nyt toimi. ja Nyt pitää vaan odottaa, että jostain kohtaa löytyy sellaiset uudet, uudet tilanteet ja uudet tasapainot, että ne volyymit taas lähtee jonkinmoisen. Pitkän aikajänteen kysyntää ja tarvetta tasapainoisempaan tilanteeseen, jotta päästään taas analysoimaan ja arvioimaan vähän rauhallisemmin, että miten tämä homma toimii ja mikä käy kaupaksi ja mille on kysyntää. Moni jo tekee analyysiä ihan siltä pohjalta, ikään kuin mitään koronaa ja koronatoimia ei olisi olemassakaan, vaan piirretään graafeja ja ihmetellään, että mitäs nämä nyt, että onpas tässä ollut myrskysiä aikoja ja yhtään ei enää muisteta, että pistyttiin globaalisti sulut päälle ja matkustamiset seis ja Kyllä. tuotantolaitokset kiinni ja laivat satamiin ja ihmiset lockdowneihin ja nyt katsellaan niitä samoja graafeja, ikään kuin mitään epänormaalia ei olisikaan tapahtunut. Niin ihan kuin se olisi palannut se tuota, markkina ihan täysin ennalleen siihen, siihen, kohtaan, kuin mitä se oli ennen koronaa ja näin kuin ei välttämättä tapahtunut, mutta tuota, suomalaiset on, on, hyviä vaatimaan ja, ja mäkin olen joskus sanonut Esimiehelle, että mä olen pahoittellu ammattilainen, että koska sitä joutuu tekemään niin paljon, niin ihan melkein joka, joka päivä pahoittelen jotain asiaa ja vastaan näihin kaikenlaisiin vaatimuksiin jotenkin yritän ainakin kuunnella niitä, jotka jaksavat vaatia. Miten sä selvisit siitä? Osasitko sä ai aikaisessa vaiheessa riittävän ajoissa lopettaa sen ostamisen sieltä ennakkomarkkinoinnista sillä tavalla, että sulle ei sitten jäänyt niitä asuntoja myymättä? Tai miten sä lähestyit sitä riskiä, että kuinka pitkään näitä ennakkomarkkinoinnissa olevia uudisasuntoja voi ostaa? No kyllä mä omasta mielestä lopetin, lopetin tämän ostamisen ajoissa ja ettei, mikään ei jäänyt niin kuin roikkumaan eikä, eikä harmittamaan, että Viime vuonna mä myin ensimmäisen asunnon viikkoa ennen sodan alkua ja mietin siinä vähän aikaa, että jos, jos olisin pitkutellut sen kanssa jotenkin, niin olis, olisiko kauppaa tullut ollenkaan nyt mä, tai siis mulla ei ole mikään asunto koskaan ollut julkisessa, tai on ollut joskus julkisessa markkinoinnissa, mutta esimerkiksi viime vuonna ei ollut mitään, että sitten mä keksin, keksin tämän, että, että mullahan on, on kuikea verkosto ja sieltähän, sieltähän, löytyy, löytyy niin kuin ostajia ja niin, niinhän sieltä on, on, on sitten kyllä löytynytkin. Löydätkö sä niitä ostettavia asuntoja samoista verkostoista vai miten sä ostat asuntoja? No mun, siinä kohtaa, kun minä käyn, käyn joskus ehkä uudestaan ostamaan niitä, niin minun täytyy, täytyy testata tuokin. Että kyllä mä uskon, että mä löytäisin, koska siis sijoittajalta on sijoittajan helppo ostaa, koska sitten me katsotaan samoja lukuja ja, ja ne pitää vaan niin kuin olla, olla ne luvut kohdallaan, niin jotenkin se luottamuskin on, on helpompi siinä, siinä synnyttää, että siinä ei välttämättä tarvita välittäjiä väliin uskoisin, että sieltä löytyisi myöskin ostettavaa. Miten sä nyt koet tämän markkinatilanteen, kun sanoit, että jos jonain päivänä taas ostat, niin mitkä on sellaisia asioita, jotka saa sut sanomaan tuolla tavalla, että nyt, nyt, ei ole edes anturit tutkimassa, että tulisiko jostain joku hyvä ostetta? No lähinnä, mikä on tullut tota, niitä vuokra- tai tämä korkotaso, nyt on tullut niin uutisia, että se voisi Pysähtyä sen, sen niin koron nousu, mutta vuonna 1990 mä maksoin 15 prosenttia asuntolainan korkoa ja jotenkin mä olin unohtanut sen, että missä se tuntui, se 15 prosenttia. Ja nyt kun se on jossain 5 prosentin kieppeillä, niin sitä kun vertaa siihen 15, niin kipu ei ole niin kova, mutta se, että me tiedetään, että mihin se asettuu, niin se on jotenkin se kynnys siinä, että minkä jälkeen sitten taas miettii, että mitä hän, mitä hän seuraavaksi tekisi. Joskus on hyvä antaa vain asioiden olla ilman, että niihin aktiivisesti vaikuttaa, että voi ihan istua sohvalle ja rentoutua. Mulla on tässä ostaja pidä asuntosijoittajana ihan samanlaiset ajatukset, että se rentoutumisaika tai odottamisaika, niin se voi olla pitempikin, että siihen on niin varautunut henkisesti, että mitä pitempään nämä epävarmuustekijät pysyy tässä epävarmuustekijöinä, niin sitä pidempään se odottamisaikakin voi kestää. Että mulla ei ole tosin sellaista, että mä olisin ajatellut, että enää en osta kohteita, vaan enemmänkin sellaista jalat maassa realismia, että jos sitä tuottoprosenttia ei saa sellaiselle tasolle, että se kattaisi nämä rahoituksen kustannukset ja kattaisi mahdolliseen aktiiviseen toimintaan liittyvät ja kuuluvat korvaukset siitä, että aktiivista toimintaa harjoittaa, että jos niitä samantyyllisiä tuottoprosentteja on saatavissa jostain muualta vaivattomasti pienellä riskillä, niin todella moni sijoittaja ottaa niitä tuottoprosentteja jostain muualta pienemmällä riskillä vaivattomasti, jos niitä on tarjolla, niin semmoinen Sellainen sopeutuminen, että nähdään taas laajassa kuvassa asuntomarkkinoilla tilanteita, joissa tässä suorassa ostaja pidä asuntosijoittamisessa. Näkyy sellaisia positiivisia merkkejä, että suhteellisen todennäköisyydellä näyttää, että sijoitukselle on saatavissa, saatavissa kohtuullista tuottoa, niin siihen voi mennä vähän aikaa, onko se sitten. Syksyllä, että voi ostaa jo pakkomyynneistä todella alhaisilla hinnoilla ja taas näyttää tuotot hyviltä, vai vai miten se käy, niin ei mulla ole kristallipalloja. Mm. Mutta mä oon sitä jo ajatellut toistakymmentä vuotta, että tähän liittyy syklisyys ja nämä syklien käänteet on sellaisia vaiheita, että niissä pitää olla sellaisessa taloudellisessa vahvuudessa, että pystyy odottamaan. Joskus pitempään, että se käännös tulee. Kaikkeen liittyy syklisyys niin muotiin, työmarkkinoihin kuin, kuin asuntomarkkinoihinkin, että se jotenkin kuuluu tähän kaavaan. Että ei siitä syklisyydestä pääse eroon jotenkin hyppäämällä jostain junasta pois, koska se syklisyys on siellä seuraavassa junassa suoraan taas vastassa. Ja tämän sy syklisyyden ymmärtäminen voi olla, meillä voi olla yksi tai kaksi sukupolvellista. Asuntomarkkinoilla omistusasuntoja ostavia tai ostaneita tai omistavia ja vuokra-asuntoja omistavia, jotka ei ole oikein kokenut tällaista syklisyyttä käytännössä, vaan aikajännettä riittävän pitkäksi ottamalla, niin, niin ollaan vaan koettu sitä, että pikkuhiljaa nämä korot on laskenut ja laskenut ja laskenut. Ja nyt sitten ollaankin sellaisessa tilanteessa, että katsotaan ja ihmetellään, että oho, onpas tällä. Suuria vaikutuksia, kun ne kerralla nousee 0 neljään prosenttiin niin yhdessä vuodessa, niin se aiheuttaakin kovaa heiluntaa, että miten tästä nyt sitten jatkossa mennään eteenpäin. Niin. Aivan. ja Nyt tässä, tässä keskustelussa on kaksi tämmöistä yli, yli 50 ihmistä, ja sitten tämä keskustelu olisi hyvin erilainen, jos siinä on ollut niin kaksi 30 ihmistä. Että Myöskin niin kuin tämä, tämä justiin, että miten sanoit, että me ollaan nähty niitä niitä aaltoja jo aikaisemminkin. Että. Joo, ne tulee aina jostain, joskus vähän eri ilmansuunnasta ja ne, niitä syntyy aina vähän eri syistä, mutta muistan kyllä sen itse vielä ajatelleen, niin silloin joskus 90-luvun alkupuolen lamoissa, että tällaista sijoittamistilaisuutta ei enää mun elämän aikana tule koskaan vastaan. Ja kyllä niitä sitten on useampi jo tullut, että kaikki muut oli sitä mieltä, että maailmanloppu tulee, niin niin, kyllä. Ja sitä maailman loppua edelsi aivan mieletön euforia, että kaikki on kuolemattomia ja mitään ongelmaa ei tule, että tästä vaan mennään. Mennään eteenpäin ja tehdään diilejä ja tehdään bisneksiä ja otetaan valuuttalainaa ja mitä milloinkin, niin katsotaan taas. Jollain tavalla tämä tästä taas kääntyy jossain kohtaa, mutta millä tavalla, niin se on vielä pikkusen ainakin mulle tulevaisuutta näkemättömälle sellainen arvotus, että en osaa kalenteriin vielä laittaa merkintää, koska asiat kääntyy. Usein ne näkee sitten vasta jälkikäteen, että tuossahan ne pohjat oli. Niin, joo. En, en, osaa ennustaa. Katselet omaa vuokranantajan ja asuntosijoittajan urapolkuas, niin onko tullut tehtyä sellaisia virheitä, joista kuulijat, kokemattomammat, nuoremmat voisi oppia? No kyllä mä olen tehnyt virheitä totta kai. Yksi ihan, ihan perusvirheeni on ollut niin kuin absoluuttiseen numeroihin uskominen ilman, ilman sanoja. Eli kaikkien numeroiden takana on jotenkin jollain tapaa ihminen ja ihmisen toiminta. Ja, ja sitten kun katsoo sitä, sitä niin kuin tilinpäätös, jonkun taloyhtiönkin tilinpäätöstä tai vaikka niin kuin yrityksenkin lukuja, miten, miten vaan, niin, niin, täytyy osata yhdistää ne jotenkin oikein. Että kyllä mä sen ensimmäisen asunnon ostamista, kun ajattelen, niin siinä mä katsoin, että, että onpas halpavastike. Et mä menin, menin tähän tota, harhaan. Ja nyt se halpavastike on nelinkertainen perattuna siihen, kun, kun, sen ostin. Koska siellä oli, oli tota, remonttivelkaa, vaikka oli, oli myöskin tehtyjä remontteja, mutta, mutta oli myöskin tekemättömyyksiä ja näitä tekemättömyyksiä sitten en osannut siinä havaita, havaita niin hyvin kuin osaisin ehkä katsoa sitä tänä päivänä. Nämä on vaikeita oppimiskokemuksia, joita voi yrittää ensin oppia muiden virheistä kuuntelemalla ja lukemalla. Moni on sitten sellainen asia, joka vasta käytännön kokemuksen kautta konkretisoituu ja sitten... Joskus jopa voi käydä sillä tavalla, että nyt puhutaan sellaisia, sellaisista asioista, että asunto yhtiöitä menee konkurssiin. Mm. En kyllä muista, että niistä olisi kymmenen vuotta sitten puhuttu tai kirjoitettu yhtään missään, että enemmänkin silloin ainakin itse Tulin ajatelleeksi, että kyllä sieltä aina lopulta viime kädessä ne maksajat tavalla tai toisella löytyy, jolla ne vaikkapa välttämättömät linjasaneeraukset ja kylpyhuoneiden vesieristeiden uusimiset toteutetaan. Mutta tänä päivänä joutuu ja näkee jo sellaisia juttuja, että ei se ollutkaan niin itsestään selvää, että ne aina toteutetaan, että ne omistajat sieltä ne sitä kuvettaan jostain kaivaa ja jostain se rahoitus sille taloyhtiön saneeraukselle otetaan, vaan sieltä voi löytyäkin enemmistö, joka sanoo, että ei muuten mennä eteenpäin. Joo, joskus, on ihan, joskus, voi olla myöskin niin, että se enemmistö voi olla, olla oikeassa suhteessa vähemmistöön, että jos tehdään esimerkiksi ratkaisuja, jotka eivät, eivät nosta talon arvoa, eivätkä myöskään nosta sen argumentteja, vaan, vaan ainoastaan tota, palvelevat ohutta osaa ihmisistä, niin voi olla järkevämpi jättää jotain jotain myöskin tekemättä ihan, ihan sillä perusteella, mutta sitten jos se asunto niin kuin menee ja, ja koko taloyhtiö sellaisen kuntoon, että sen kanssa ei voi enää elää, niin sillähän olisi niin kuin pakko tehdä, tehdä jotain. Kun lähinnä, lähinnä näihin vanhempiin asuntoihin liittyvä tämmöinen rahoitus Riski. Ja sitten voi olla siis, jos on monta lainaa päällekkäin, niin, niin pankki ei anna sen takia enää lainaa, että siellä on jo niin, niin paljon ja moneen kohteeseen sitä lainaa, että sit pitää ensin maksaa jotain pois saadakseen uutta lainaa. Ja, ja sitten ihmiset ei halua, jos on ikääntyneitä ihmisiä, niin välttämättä ottaa niitä kustannuksia enää omille harteille ja pienentämään sitten sitä elintasoa niin kuin siitä päästä, että siellä on hyvin inhimillisiä tekijöitä voi löytyä taustalta. Että. Vuokraustoiminta on tärkeä osa asuntosijoittamista. Ajan tai taitojen puuttuessa sen voi ulkoistaa OVVn ammattilaiselle, oli kyseessä sitten yksittäinen vuokra-asunto tai suursijoittajan asuntosalkku. Mikäli haluat vain keskittyä nauttimaan sijoitusasuntosi tuotosta, OVV-kokonaispalvelu on sopiva vaihtoehto. Se on kaiken kattava avaimet käteen konsepti, jossa OVV hoitaa kaiken vuokrasuhteen alusta loppuun myöntäen vuokratakuun koko vuokrasuhteen ajalle. Jos vuokralainen ei maksaisi vuokraansa, paikallinen OVV-toimisto maksaa sen. Mikäli haluat apua hyvän vuokralaisen löytämisessä, mutta hoidat vuokrasuhteen hallinnan itse, OVV-vuokravälityspalvelu on oikea vaihtoehto. OVV palvelee ja neuvoo koko vuokrasuhteen ajan. OVV.com Mainitsit siinä alkuvaiheessa, että sulla oli tällaiset pörssiosakekurssit silmissä vilkkuja ja kauppakoulussa kyselit, että minkä takia näitä pörssiasioita ei opiskella ja sitten löysit tällaisen asuntosijoittamisen tai jätit sen ensimmäisen omistusasunnon vuokralle, niin minkälaista roolia tämä asuntosijoittaminen ja vuokraustoiminta sun isossa elämänkaaressa, minkälaisessa roolissa ne on? Ootko sä miettinyt jotain päämääriä, joihin joita sä haluat saavuttaa, joihin asuntosijoittaminen ja vuokranantajana toimiminen niin on tällainen merkittävä keino. Mun arkinen tekeminen on enemmänkin siis ihan, ihan päivätöissäni ja, ja se, siihen käytän paljon energiaa tähän niin päätyöhön. Tämä niin asuntosijoittaminen ja sijoittaminen yleensä se on ollut minun sivuroolissa aina. Se on ollut oikeastaan enemmän, enemmän harrastus. Onko sulla sellainen päivätyö, että onko se sisustussuunnittelu ja siihen liittyvät myynnit ja asiat, onko ne sellaisia, että sä suhtaudut niihin intohimolla? Oletko sä ajatellut, laskenut kuinka monta vuotta on eläkkeeseen vai oletko sä ajatellut sisustussuunnittelija kuulostaisi sellaiselta päivätyöltä, että sillä, siinä ei välttämättä se eläkeikä tule milloinkaan vastaan, jos sitä haluaa vaan tehdä, niin sitä pystyy harjoittamaan tavalla tai toisella niin pitkään kuin terveyttä riittää. No joo, jos mä oon har harrastanut tätä sisustussuunnittelua alle, alle, kouluikäisestä, niin varmaan mä teen tätä vielä, vielä niin kuin <laughs> mutta työ, koska pääsen olemaan siinä tekemisissä sellaisten ongelmien kanssa, joiden ratkaiseminen aiheuttaa minulle kiksejä, niin siksi se ei vie niin kauheasti energiaa sillä puolen, että Enemmän ehkä, ehkä tota energiaa on sitten vienyt kaikki, kaikki muu sen työn ympärillä. Työ itsehän on aivan, aivan ihanaa keksiä ihmisille ratkaisuja ja tehdä ihmisiä onnelliseksi, niin mikä se mukavampaa. Mutta, mutta sitten, sitten kaikki muu, mikä liittyy siihen työhön, niin siitä voi tulla taakka. Ja sitten kun yrittää, yrittää sitä jotenkin estää, ettei sitä, siitä itselle taakkaa tulisi, niin siinäkin on jo hommaa välillä. Että... Meillä ei hirveästi vielä. Ylitarjontaa sellaisista pohdinnoista ja urapoluista, joissa maalailtaisiin maalailtaisi sellaisia joustavia vaihtoehtoja, että voi tehdä vaikka osa-aikaisena yrittäjänä sisustussuunnittelua 70-vuotiaana ja saada osatuloa vuokra-asunnoista ja saada osatuloa eläkkeestä, palkkatyön kautta ansaitusta eläkkeestä, että meillä on vähän ehkä edelleenkin sellaista Mä olen aika vierattautunut jo valtamediasta, että voin vähän puhua läpi ja päähäni, mutta ehkä enemmän, se, enemmän vielä sellaista perinteistä ajattelua, että palkkatyöstä elä, eläköydytään ja sellaisia niin kuin useamman tulovirran joustavia rakenteita, niin vasta aletaan avaamaan sitä, että ehkä näiden kaikkien tukiviidakkojen ynnä muiden ympärille rakennettu säännöstö ei enää sovellu tähän moderniin maailmaan, jossa liikutaan ja vaihdetaan Vaihdetaan tulolähteitä ja niitä pitäisi joustavasti pystyä vaihtamaan ilman, että tulee sellaisia, joku puhuu kannustin loukuista, mutta mä enemmän ajattelen sitä, että olisi positiivisesti mahdollista harjoittaa vaikka kalustettujen asuntojen vuokraamista silloin, jos tuntuu, että kassavirrat on nyt liikaa negatiivisia ja pitäisi jostain saada vuodeksi tai kahdeksi lisää vuokratuottoa, niin siinä vaan sitten ahkeroimaan iltoina ja kalustettua asuntoa vuokraamaan ja tuottoa nostamaan. Niin joo. ja tämä, työelämästä eksitti, niin, voi tosiaan mennä tämän hybridin kautta, että ei tarvitse olla tuota niin kuin absoluuttisia ratkaisuja siihen, että, että nyt loppu kaikki työt ja ne loppuisi niin kuin seinään, vaan, että pidetään ovi auki sinne työelämään ja, pidetään niin kuin monta ovea auki samaan aikaan ja, ja se pitäisi olla niin kuin paljon enemmän hyväksyttävää Kai, kai se on jotenkin hyväksyttävää, mutta, mutta just niin, että se keskustelu siitä, siitä puuttuu. itsestäkin tuntuu välillä siltä, että onko tämä nyt ihan pakko mennä tällä tavalla, kun tuntuu, että koko heinäkuun asiat, asiat ei ole edenneet sen takia, että kaikki on kesälomilla ja nyt sitten, kun ne on vihdoin alkaneet etenemään, niin kaksi viikkoa töissä olevat ihmiset tuntuu olevan ylikuormittuneita siitä, että kun heillä on nyt sitten heinäkuun. Ja elokuun työt tehtävänä ja kiinniotettavana. Että... Joo, toi, toi, on muuten totta, että ne ihmiset, jotka on töissä, niin, niin niillä, on, niil on, töitä ihan hirveästi ja ne väsyy. Ja, ja, sitten ne, jotka putoavat pois työelämästä, niin niillä voi olla sitten, sitten niin täys tyhjyys. Että tä, tähän niin kuin välimaastoon pitäisi jotenkin, jotenkin saada, saada, jotain, mutta tämä on varmaan tätä niin kuin työelämän tehokkuusvaatimuksia, että meidät, laitetaan numeroiksi ilman, että ihminen itse ymmärtää niitä, niitä numeroita, että paras tulos saadaan, saadaan niin työelämästäkin, kun ihmiset autetaan itse hahmottamaan ne kaikki, kaikki numerot ja luvut, mitä, mitä tota sillä työllä tuotetaan, ja, ja hyvin niin kuin numerotietoisiksi. Että se, se, ihmettely, mitä mä ihmettelin silloin, silloin tuota 80-luvun siellä, että opetussuunnitelmaan ei kuulu tuota niin yhteiskuntaopin pörssi tämmöistä terminologiaa eikä, eikä, eikä mitään niin koko aiheesta, niin, niin nyt mä oon ihmetellyt sitä, että työelämässä ihmiset eivät, eivät saa perehdytystä numeroista. Tätä, tätäkin voi ihmetellä. Että kyllä on paljon sellaisia asioita, joita voi ihmetellä ja ainakin tällaiselle maalaisjärkiselle, niin sitä ihmeteltävää riittää melkeinpä kasvavassa määrän. Että talous ei kasva, mutta se ihmeteltävien asioiden määrä, niin siinä on kyllä korkeat kasvuprosentit. Kyllä, joo. Uudisasunto rakentaminen 2022 tutkimuksen mukaan PEAPin asiakastyytyväisyys on alan korkein jo viidennen kerran. peap OVV tarjoaa valtakunnallisia palveluitaan sekä yksittäisen vuokra-asunnon omistajan että suursijoittajan tarpeisiin. OVV.com. Viimeinen osio Ostan asuntoja podcastissa on tällaiset. Ostan asuntoja vakiokysymykset. Sä oot niin pitkään ollut jo mukana, niin mä pikkusen muokkaan tätä ensimmäistä kysymystä. Monopoli jo mainittiin, mutta onko jotain sellaista tähän asuntosijoittamiseen ja vuokraustoimintaan liittyvää? tapahtumaa tai materiaalia oppikirjaa, mikä suhun on tehnyt pysyvän vaikutuksen? Mä, mä oon kuunnellut näitä sun juttuja autoa ajaessani tuolla pitkin Suomea tänä kesänäkin. Jutut, mun jutut on aika tuoreita, että sä oot aloittanut kuitenkin paljon paljon en aikaisemmin, kun mun jutut oli kuunneltavina. Niin Joo. Onko siellä jotain, monet sanoo Robert Kiosakin, Rich Dad, Poor Dad", mulla se ei ollut sellainen, mutta onko sulla jotain sellaista? Joo, no itse asiassa mulla on toi kirja, siis kirjahyllyssä sitten sieltä löytyy siis tämä Oravan ja, ja Turusen Osta vuokraa ja, ja toki paljon Muutakin. Mä, mä oon aika niin kuin silleen, että mä, mä katson nopeasti läpi jotain ja sitten se toimii sen, sen aika, aikaisemmin opitun päälle jotenkin ja Tämä identiteetin osuminen siihen, että mä pystyn olemaan olemaan monessa roolissa yhtä aikaa, niin tämä on jotenkin se, että mä tykkään näistä kaikista minun rooleista ja pitää tykätä siitä, mitä tekee, niin se on kaikista merkityksellisistä. Mun äiti ei ollut sisustussuunnittelija eikä millään tavalla sisustamisen kanssa tekemisissä, mutta meille tuli avotakka ja mä oon aina kymmenenvuotiaasta alkaen lukenut aina avotakan numerot. Onko avotakka vielä olemassa? Siis mulle tuli joskus työsuhde etuna avotakka jopa, mutta mä en ole nähnyt nyt sitä lehteä pitkään aikaa ja ne on jotenkin kadonnut ne lehdet, niiden, niiden painoarvo kadonnut äh, somen myötä, että nyt on kaikki muut ovat vieneet sitä tilaa. Mistä sisustussuunnittelijana sä haet niitä ideoita ja tänä päivänä? omasta päästä. Asiakkaan tarinoista. Ja, ja siis keskustelen kollegoiden kanssa. Ne ovat mulle tota, niin kuin hyviä lähteitä. Ja, siis ihan pitämällä silmät ja korvat auki koko ajan. Nyt kun mulla on sisustussuunnittelija haastateltavana, niin mä oon pitkään miettinyt, että kuka on keksinyt keittiötyössä ja yläkaappeja. Mistä on tullut se trendi, että kun tiedetään, Ikäpyramiidi, että kansa vanhenee, eli vaikeampaa ja vaikeampaa ja vaikeampaa on kumartua sinne alas. Mistä tulee nämä keittiötrendit, että keittiössä ei ole yläkaappeja? No se, se varmaan tulee näiden vanhenevien ihmisten jälkipolvelta, jotka ovat kieltäneet rappusille nousun. He poistivat yläkaapit tuota, ettei mummo kaadu pyrkiessään ottamaan kippua sieltä yläkaapista. <laughs> Okei, <Okay. lacht> hyvä vastaus laadukas vastaus mun laadukkaaseen kysymykseen. Jokainen voi sitten päätellä, että oliko se mikä adjektiivi siinä laatusanan edessä oli. Tuntuuko susta siltä, että, tai haetko sä uusia ideoita asuntosijoittajana ja vuokranantajana aktiivisesti? Onko jotain osa-alueita, mistä sä yrität nyt lisätä omaa osaamistasi ja ymmärrystäsi? Mä stalkkaan kaikki huonekalukaupat, mä kierrän, kierrän mä katon kaikki kilpailijoiden, kilpailijoiden tai yhteistyötekijöiden noi ilmoitukset ja Pidän itseni kartalla, että aina, aina tietysti pitää katsoa kaikkien muiden ilmoitukset ennen kuin laittaa oman ilmoituksen, että, että se ei ole niin markkinoihin nähden ristiriidassa. Ja, ja, sitten, sitten kaikki keskustelut myöskin näiden hallituskavereiden kanssa, me kuljetaan samaa tietä. Nyt kun kaksi yli viisikymppistä juttelee, niin onko sulla jotain sellaisia aamu- tai päivittäisiä rutiineja, jotka sä koet tärkeiksi ja hyödylliseksi, että sä jaksat, jakset ja sulta löytyy intoa ja luovuutta? No aamurutiineja on, että mä saan kaksi teiniä kouluun, niin siinä, siinä on jo, jo, aika paljon. Siitä luovuus siitä, siitä, se lähtee lentoon. Ja, ja tota, se, mistä Mä saan inspiraatiota, no urheilu ja musiikki, ja sitten kun mä yhdistän nämä kaksi, niin siitä, siitä tulee tanssi. Mä oon siis harrastanut tanssia myöskin yli 30 vuotta, ja se on jo, jollain tapaa, se on myöskin luovuuden lähde, koska se, se vapauttaa ajattelun. Sieltä tuli sitten vastaus viidenteen kysymykseen, eli harrastuskysymykseen. Sitten oli vielä tämä yksi viimeisenä, että jos voisit aloittaa uudestaan, niin... Mitä muuttaisit vai muuttaisitko mitä? Joo, mä, mä muuttaisin sen verran, että aloittaisin aikaisemmin. Näinhän sanoo kaikki muutkin. Sä oot myynyt niitä asuntoja ja sä oot katsellut vuokranantajana niitä asuntoja, niin harmittaako sua, että sä oot asuntoja myynyt? Jos voisit ottaa niitä takaisin, niin jättäisitkö joitain asuntoja myymättä ja pitäisit niitä omassa omistuksessa vuokrakoteen? Ei. Lähinnä mä oon myynyt asuntoja, jotka on ollut vuokratontilla ja jotka mä oon ajatellut, ajatellutkin, ostanutkin sitä varten, että, että ehkä minä tuon, tuon myynkin, että ei, ei mikään myyty, ei harmita. Kaikessa sijoittamisessa mä oon noudattanut tätä oppia, että jos mä oon jostain osakkeesta tai jostain omaisuuslajista luopunut, niin mä en oo käynyt sitten jälkikäteen katsomassa, että kuinka paljon, kuinka paljon menetin siinä, että kuinka paljon se kurssi on sen jälkeen vuodessa tai kymmenessä vuodessa noussut vaan katse eteenpäin. Mä oon käynyt katsomassa, kuinka paljon mä oon siitä voittanut. <tum> Tuli tuossa alussa kerrottua, että sä oot tällainen hiljainen puurtaja, niin ootko ajatellut jonain päivänä tulla jotain sosiaalisen median kautta esille, että löytääkö sua mistään? mut löytää aina töistä. Mut oon ajatellut, joo, mun, mun pitäisi tehdä sitä ja tätä ja on, on, pitkä. Pitäisi olla Insta ja pitäisi olla, olla kunnon sivut ja, ja tota, mä oon aika, aika näkymätön. Ja, ja silti niin kun, kädet, on, kädet, on, ollut täynnä töitä, vaikka, vaikka tota, niin kun siellä, siellä puolella on ollut aika näkymätön. Että Tämä on työn alla. Siinä tuli varmaan se suurin syy, että jos kädet on täynnä töitä, niin ei ihan heti tuu. Mullakin on varmaan maailman huonoimmat nettisivut, mutta ei ihan heti tuu mieleen, että minkä takia tämä olisi nyt mun top 20 tärkeimmän asian tehtävänä niiden nettisivujen päivittäminen. Että, niin sulla voi olla sama tilanne, että kun ei tarvitse instaan laittaa niitä ja tehdä sitä tunnettuutta sitä kautta, niin että saisit lisää työtilaisuuksia, niin se jää sitten vähän niin kuin tekemättä. Se, se on ihan totta ja toi ja sitä päivää, kun minä joudun sen tekemään, että saadakseni tota itseäni tunnetuksi. Että... Näkyykö suunnittelijan työpöydällä tämä asuntomarkkinoiden nostokurkien? Nostokurkia on jo kovasti purettu ja seuraavaksi sisätyövaiheessa olevia uudisasuntoja valmistuu, eikä sitten vastaavaa määrää enää alakkaan näkyykö tämä sisustussuunnittelijan työpöydällä jo jollain tavalla? No näkyy siinä mielessä, että, että niitä työ, niin kuin toimeksiantoja sieltä puolelta, niin kuin se markkina on hyvin hiljainen tai hiljentynyt ainakin, että nyt on oikeastaan niin kuin keskustellut niiden asiakkaiden kanssa, jolle, jolle, kotia on, on tehty joskus jo aikaisemmin ja ja sitten, sitten, pitäisi jotain, jotain pientä saada siihen, siihen ja mahdollisimman edullisesti. Niin kuin tämä on se tämän päivän jotenkin tarina. Ja, ja, nyt myöskin kun kaupan liitto ilmoitti, että nyt kaikkea, mitä voidaan, minkä ostamista voidaan lykätä, niin sitä, sitä sitten lykätään, niin, niin tämä voi vaikuttaa hyvinkin siihen, että markkina toimii niin kuin se on sanotettu, että se on itseään toteuttavaa. Tässä on juuri sellaista oikein hyviä esimerkkejä laitettu, että välttämättä kaikilla ihmisillä ei ole rahat loppu, mm. mutta epävarmuuden vallitessa ja sitten tavalliset maalaisjärkiset ihmiset huomaa, että tällaiset perinteisesti luotettavina pidetyt instituutiot, niin ei tarvi olla salaliittoteoreetikko eikä foliohattu päässä todeta, että jos vähänkin seuras, että millä tavalla näistä keskuspankkien kyvyistä pitää rahapolitiikkaa erittäin vakaana, niin ei nyt voi olla täysin sitä mieltä, että siinä olisi sataprosenttisen luotettavasti onnistuttu. Ja se määrä, minkä sai lukea 2021 uutisia siitä, että kuinka inflaatio on tilapäinen, niin ei voi täysin varmuudella sanoa, että luotan ihan sataprosenttisesti niihin ihmisiin, jotka tiesi sataprosenttisella voimakkaalla äänenpainoilla, että inflaatio on tilapäinen. Ja näitä kysymyksiä voi jatkaa ja jatkaa ja jatkaa, eikä ole mikään foli foliohattu, eikä salaliittoteoreetikko, eikä rokotevastainen, eikä mitään muutakaan kamalaa, vaan tulee sella tavalla varovaiseksi vaan, että näitä Isoja epävarmuusasioita on tässä viimeisten vuosien aikana ollut paljon ja niistä on kerrottu vahvoja näkemyksiä ja moni niistä näkemyksistä ei ollutkaan ihan oikea. Siellä oli hyvin paljon erilaisia nyansseja ja moni asia on mennyt vähän pieleen, niin moni tulee sitten vaan varovaiseksi. Kyllä, joo. Ja, ja tämä epävarmuus, mikä, mikä on siis kuluttajilla markkinoista, niin se on yhtä pahaa kuin jos työntekijällä on, on, on epävarmuutta omasta työpaikasta, niin, niin silloin se oma panos siihen, siihen ei ole paras mahdollinen. Samalla tavalla niin kuin kuluttajat pantavat rahojansa ja odottavat sitä, kahvin hinta halpenisi, voi joutua odottamaan jonkun aikaakin sitten. Että... Joo. Kyllä se pelkästään rakennusliikkeet, jos ajatellaan, niin rakennusliikkeissä on toimitusjohtajia ja johtoryhmäläisiä, jotka on korkeasti koulutettuja ja siellä on päässyt erilaisiin tietolähteisiin, että jostain syystä ne nyt on päättäneet, että hei he sitten hae näitä rakennuslupia ja uusia hankkeita käynnistää, että jotain epävarmuutta hekin näkee, eikä vaan huippuammattilaiset ja kokeneet alan ihmiset, niin käynnistä niitä uusia hankkeita, koska eivät näe, että niitä uusia hankkeita olisi sitten 18 kuukauden päässä joku ostamassa, kun ne kohteet valmistuu. Niin tavalliset ihmiset on sellaisia, että ne vaan seuraa rauhallisesti ja toteaa, että joku muukin kokee, että näkymät on epävarmat ja sen takia ei uusia kohteita käynnistetä. Joo, ja tässä niin kuin median osuus tästä tilanteesta on, on huomattava. Eli mitä oli, olisi tämä tota, asia, jos sitä ei puitaisi uutisissa tämän tästä, mutta kun se on jatkuvasti siinä niin kun edessä, avaa sitten minkä tahansa median, niin, niin se tuo siitä vielä niin kun isomman ja painavamman kuin se, mitä se itse asiassa on. Et kaikki niin tämä epä, epävarmuus syntyy, syntyy myöskin siitä, että se uutisoidaan hyvin voimakkaasti. Kyllä, ja se uutisointi on hyvin paljon tänä päivänä sitä, että se on hyvin yhden suuntaista, että joskus oli sellaisia talouslehtiä, jotka oli sijoittajalle arvokkaita tietolähteitä ja uutiset oli erilaisia ja asioita selitettiin ja avattiin hyvin eri tavalla kuin asioita, miten niitä selitettiin, jos ylipäätänsä selitettiin iltapäivälehdissä ja oli hyvin selvä ero siitä, että mikä on iltapäivälehtien tietolähteen luotettavuusroolia mikä on varsinaisten sanomalehtien, tietolähteiden ja uutisten luotettavuusrooli. Tänä päivänä mulle sijoittajana ne alkaa näyttämään hyvin yhtenäiseltä mössömassalta, jotka informaatiolähteenä on enemmän viihdearvotasolla tai sitten mielenlaadusta liittyen ärsyttävyystasolla, että samoja virheitä, samoja asioita toistetaan mediasta riippumatta vuodesta toiseen samalla tavalla. Että tänään taas oli joku kerto omalle, talousasiantuntija ja kunnallain, että korot kun nousee, niin noi korkomenotkin voi nousta, että semmoinen yllätyskin voi vielä heidän lukijakunnalleen tulla. Aivan käsittämätöntä, miten joku saa palkkaa siitä, että kerjottelee juttuja, että jos korot vielä nousee, niin korot voi vielä nousta. Niin, ja tämä, otsikointi, että, että niin kuin siinä on, mitä niin kuin, sillä otsikolla haetaan sitä lukijamäärää, ja se on sen otsikon niin kuin ainut tehtävä. Ja sitten se sisältä voi olla ihan niin kuin just tuota, että jos korot nousee, niin ne kun nousee. Joo, ja mennään vaan syvemmälle ja syvemmälle ja pidemmälle ja pidemmälle, niin se tavallisen ihmisen, joka ei näitä asioita seuraa sillä tavalla, että hakisi riippumattomista tietolähteistä, yhdistelisi tietoa ja tekisi omia johtopäätöksiään ja muuttaisi omaa mielipidettään, niin tavallinen ihminen, niin se vaan sitten toteaa, että, että on korkeat korot ja ne on nousussa, että en mä nyt ainakaan lähde mitään asuntoja ostamaan. Niin, niin tämä helposti niin kuin menee, menee sen virran mukana, koska se vastavirtaan uiminen, niin se edellyttää enemmän lihaksia. Eli ne syklin aaltoliikkeet voimistuu sitä kautta, kun tulee tällaista mustavalkoista informaatiota ja sitten pitää odottaa riittävän pitkään, että se mustavalkoinen informaatio alkaa sieltä muuttumaan harmaan eri sävyyksiä. Tavallinen kansa, iso volyymi ymmärtämään, että miten, hän, uskaltaisiko hän tästä enää, uskaltaisiko hän jo asunnon ostaa, että näistä taloyhtiölainojen vaaroistakin on jo nyt arotettu joidenkin ennustajatahojen toimesta kertoen niin varmaan jo 5, 6, 7, 8 vuotta, että jossain kohtaa sitten taas aletaan ihmettelemään, että uskaltaisikohan sitä uuden asunnon taas ostaa. Niin, Joo, ja tämä, siis kuinka paljon markkinoista, asuntomarkkinoiden kehittymisestä ja siitä, että mihin suuntaan ne menee ja, ja kuinka tämä niin uudiskohdemarkkinointi justin, miten se voi, niin se sanelee myöskin niinku minun toimialan kehitystä hyvin pitkälle ja siihen pitää osata järkevästi suhtautua ja hyvin reagoida ja, ja löytää yhteistyökuvioita, jotta että, että sillä niin pärjää, pärjää tämän laskusuhdanteen ajan. Juuri näin. Kiitos tosi paljon, kun tulit mukaan. Oli mielenkiintoista vaihtaa pitkäkestoisesti ajatuksia tästä hyvästä vuokranantajuudesta. Mä opettelen omaa höpinääni siihen, että tämä vuokraustoiminta on meidän ostaja-pidä-asuntosijoittajien toiminnan ytimessä. Että olisin toivonut ja toivoisin kovasti, että yhä useampi keskittyisi pitkäjänteisesti siihen vuokraustoimintaan ja siinä kehittymiseen ja pärjäämiseen. Ne asuntosijoittamisasiat tulee siellä taustalla sitten ennemmin tai myöhemmin kohdalleen, jos siinä vuokraustoiminnassa ja vuokralaisten kanssa pärjää ja on kilpailukykyinen. Juuri näin. Ihmisten kanssa kun pärjää, niin kaikesta, kaiken asian kanssa pärjää, pärjää silloin kun helpommin. Siitä se arvo tulee. Kiitos paljon, kun tulit mukaan. Kiitos. Moi. Moi moi. Koodilla kotimatta saat 30 prosenttia alennusta asuntosijoittamisen lumipaloefekti kirjasta. Kirja on luokkatuloista verovähennyskelpoinen kulku. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.